Kiekko jää kuitenkin Miro Shatanille ja tämä pelaa maali edustalle. Ja sieltä tulee Slovakian 1-0 maali. Ensimmäistä erää on pelattu 1-0-8 ja aivan käsikirjoituksen mukaan tämä kamppailu kyllä lähtee käyntiin. Slovakia iskee nopean avausmaalin ja Kazakstan joutuu antautumaan jo reilun minuutin jälkeen. Ja taas puolustaja Dominik Hranak, joka aloitti maalikarkelut myöskin Yhdysvaltoja vastaan, pelasi silloin erinomaisesti tilanteen loppuun saakka ja iski irtokiekon sisään. Nyt Hudacek, Satan maalin syöttäjät ja Dominik Hranak nousee sieltä puolustajan tontiltaan maalin edustalle. Ensimmäinen yritys ei vielä vie kiekkoa sisään, mutta toisella yrittämällä Hranak ei enää erehdy, vaan laittaa sieltä pakin ja tolpan välistä kiekon sisään. 1-0 ajassa 1 on Slovakian maalin taakse ja yrittää siitä vanhanaikaiselle ja onnistuu vanhanaikaisella ajassa 11-18 tasoittamaan 1-1. Ja nyt kyllä Jan Lacho saa siinä katsellaan melkoisesti peiliin. Nämä menevät ilman muuta maalivahdin piikkiin. Nopea oli kyllä suunnanmuutos tietysti Jevgeni Rimarevilla, mutta siitäkin huolimatta. Näin pyöräyttää Rimarev kiekko reppuun ja avaa maalitilisen ja pistetilisen tässä turnauksessa. Näin Rimarev huomaa, että Jan Lacho on pihalla kuin lintulauta tästä tilanteesta. Näin hän pyörähtää sinne toiseen suuntaan ja sinne jää lavan mitan verran tyhjää jäljellä. Hara, Hranak, Hudacek ampuu kiekko häkkiin. 17.49 on pelattu, kun Libor Hudacek päästää Slovakian vihdoin piinasta ylivoimalla ja sivaltaa 2-1 osuman kotijoukkueelle. Hudacekin ensimmäinen maali tässä turnauksessa ja toinen kolmas tehopiste. Korjataan sen verran, sillä Hudacek oli syöttämässä myöskin tuota kokemusta MM-kisoista 2004 ja Olympiakissa 2006, mutta sieltä tulee 2-2 tasoitus. 3.15 on pelattu ottelun kolmatta erää, kun Kazakstan nousee 2-2. Ja maalin tekijä on tässä Konstantin Puškarjov, numero 81. Laittaa laatan pussiin, kun Slovakialle ei puolustuspelaaminen nyt maistu aivan täysillä. Irtopala jää siihen Puškarjoville kuin taivaan lahjana ja Shailaov saa tästä syöttöpisteen Lacho mailasta. Kiekko tulee Puškarjoville ja siinä on puolimaalia tyhjänä. Jalallaan yrittää Ivan Baranka peittää vetoa, mutta niihin täytyy myöskin Savchenko. Taisteluhenki on korkealla, mutta ei auta mikään. Ei auta mikään komeasti. Tomas Kopecki ajassa 8.18 ottelun kolmatta erää vie Slovakian jälleen jo kolmannen kerran tässä ottelussa johtoasemaan. Ja oli jo korkea aika tämä Slovakian ykkösenkin saada jotain tässä ottelussa aikaiseksi. Sekera, Baranka maalin syöttäjät ja siitä lähtee Vantaimer, lähtee tuollaisella puolittaisella vipuvarrella. Ei ole oikein rannari eikä ole kyllä ainakaan lämäri. Kyllä se ranteelta lähtee ja nämä poikittaisyötöt ovat maalivahdille myrkkyä puikoista.